ottelu tuntuu tutulta, niin se johtuu siitä, että viime vuonna Tismalle nämä 8 ulmariaan ratkoivat myöskin keskenään näitä nuorien mitalleja. Ja nyt se laittoi myöskin finaaliin, mutta sieltä keskiradalta Pia Stenman erottuu muista. Pia Stenman myös voitti viime vuonna tämän lajin ja voittaa sen myös tänä vuonna, jos viralliseksi tulokset vai uudistukään 25-26 ajalla. Tuo aika jää vain sadasosan nuorten naisen kisan ennätyksestä, joka on 25-25 niin Amanda Heinolan nimissä. Ja sitten tuloksia taululle Pia Stenman. Siis epävirallisissa tuloksissa ykkösenä 25-26 ajalla Bella Päivärilta, kakkosena 25-70 ja Riia-Liina Kiiala kolmantena 25-75 epävirallisten tulosten mukaan.